Jaa, Roope, vanha tuorejuuston levittäjä. Jaa, Ville, vanha kuivaliha. Nice. Syötiin tuorejuustoa Villen kanssa. Jep, ja Roope söi mun kuivalihaa. Ja Ville söi mun tuorejuustoa. Hyi. Vois alkaa puhumaan omasta lersistä kuivalihaan. Jaa, miten se on tukko syömään kuivalihaa. On 5 huoletta. Ja kuivunut. Jep. Tuulessa kuivunut, saatana. Jaa, otetaanko testiin Otetaanpa. No Name Brand, Jep. koska meitä ei ole sponsoroitu. Niin me maistellaan nyt täällä. Vittu, tää ainakin räjähti. Haju. Okei. Okei. Aika hyvä, aika hyvä, aika hyvä, aika hyvä. Tommonen ananastrippi. Joo, jotenkin semmonen niinku paskan maku ja kusi. Ja Aivan semmonen kyrvän leimahdus tuli tuohon. Oh. hyi helvetti, vois sanoa. Paitsi jos sponsoreita. Paitsi jos... Maku saattaa muuttua. niin. Moni asia voi muuttua, kun saadaan sponsoreita. Jep. Vähän kun tulee hynyä tilille, niin Sanotaan ihan mitä. jaa, mitä vaan. Kävi muuten hauska juttu tuossa Instagramissa. Minun hyvä ystäväni Valon Lordi julkaisi semmoisen sketsivideon. Joo. Sitten minä vaan niinku heitin vaan läpäälle jotakin random paskaa siihen. Niin. Niin yhtäkkiä siinä on 100 likeä ja meidän YouTubeekin on tullut vissiin tilaa ja sen takia. Totta kai. Miksi ei? Me vaan heitin jotakin random paskaa. Shoutout Valon Lordi, käykää kattoo IG:ssä ja TikTokissa. Ehkä maailman hauski ihminen. Meidän jälkeen. Ei, Onko meitä hauskempi? taitaa olla. Oho. Jep. No ei voi minkään. Ei voi, mutta meillä on iso lerssi. Jos ne yhdistää. Roopelta tulee 38 senttiä ja multa 2. Ja sit se on maailman iso. Ei vittu, mulla ei tule telekkari päälle. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Olemme täällä. Teitä varten. Aamusta heti. Aamusta heti. Aikainen mato lintuja Tappaa. jotakin. En tiedä. Miksi sitä sanotaan? No? Niin, koska aamuista varmaan matoo jo. Joo, kun on kosteutta, niin on matoa ja ylhäällä näin. Sen takia me aamuyöllä aina nurmikon alle piiloon ja pistän pippeliin sieltä näkymään. Niin sitten kun harakka tulee, Niin, antaa kunnolla autua. vittu vähän päätä siinä. Harakka antaa päätä. Fuck yeah. Ui saatana. Joo. Nokkiipi. Tai ne yleensä näe sitä. Niin. Se koottuu sinne nurmikoon. Vittu. Vituiksi sekin meni. Vituiksi sekin. Mutta joo, onhan tämä aamu. Ollaanko ikinä tehty näin aikaisin? No ei minusta. Joo. Kello on kyllä siis 10:30, mutta mehän ollaan hommat aloitettu jo tuossa kybältä ja Syötiin... vähän tuorejuustoleipää. Oi vittu, en sano mitään brändiä, mutta valakosipuli tuorejuusto. Oi vittu. Semmoinen... Kunnon mälsteri siihen päälle ja... Joo, me laitoin jääkaappiin. Joo. Joo. Itse säilytään yleensä pöydällä kaikki. Maki vittu. Pakaiste tuotteekin. Maito on maki 3 päivän jälkeen. Mukava, kun sinne pikku sattumia. Sitten pureskelemaan niitä. Maki laittaa muroja sekkaan. On helvetti. Se voi olla, että ei tarvitse muroja ollenkaan. Niin, sekin voi olla. Maitoa sattumilla. Maito. Joo, mutta on tämä vittu liian aikaisin, kun mä oon viikon herännyt silleen niin kuin 12 jälkeen. Ja laittanut nukkua aamun 4. No, mitä sitten? Varmaan laitan nukkuun tämänkin jälkeen. Ei, kuule, kun tämän jälkeen sä lähet... Minne sä lähet? Hiihtämään. Hiihtämään. Joo. Nythän on talvi tullut viime näkemän jälkeen. Se tuli kyllä kertalaakista. Joo. Ei perkele Pekka Poutakin sanoi, että Vittu. nyt on kylmä. No, kylmä. Ja oli muuten kylmä. Oli. Eilen tosiaan oli 20 oli pakka. Oli joo. Jonkun vitun takia meikä kävi eilen apteekkireissu.
Käveli. Tiedätkö, mitä minun astma keuhkoputki sanoi? Joo, ulos ja sisään hengittäessä. Darth Vader ilman asua. Joo. Sitten kun siitä meni ihmisiä ohi, niin me oli hengittämättä hetken aikaa. Joo, siis. Ne ei kuule, että... No, mutta jäätykö parta? Kyllä se vähän otti tuosta valakia, mutta ei se hetikään. Ei ollut vielä kovaa. Mä kävin eilen lenkille. Okei. Aamusta heti. Joo. Oliko... Vittu, tää oli kylmä, voi Jeesus. Oi, Ei ollut hyvä. joo. Joku 5 kilsaa ehkä. Mhm. Joo. Vaatana tuli viikset ja kaikki jääsee. Siinä ehtii jo jääty. Joo. Sitten mulla oli lapasit kääsee. Se ei lämmittynyt kauhean hyvin. Se oli niinku tästä kohtaa. Joo. Niinku peukalon etusormi akseli oli vitu kyllä. Koko ajan piti... Joo. Ai, tätä magia kävellä. Ai mitä sä... Joo. Mutta ihmiset kulkee tuolla edelleen ilman pipoa ja hanskoja. Ja... Vittu. Se onkin... Me on ihan paskana siitä eilisestä reissusta ja me olin pukeutunut hyvin. Joo. Mulla oli... Tässä on nuoriso, saatana nuli. Vittu oppi paha. On niin vitu vanha tässä itse jo. Oh. Niin semmonen Michelin takki päällä ilman pipoa, Joo. huivi tästä korvien yli näin. Että no, lakiinko laittais päähän, niin... Se olisi siinä. Niin. Ei voi laittaa. Joo, no kyllä se ajallaan tulee se pipo päähän. Sitten kun huomaa, että joo, ei tää ole kiva, kun korvat on jäässä. Joo, kaikki paikat paleltuu ja... Niin. Mä en ole kyllä ikinä pukeutunut sillä lailla muodikkaasti, että mulla oli ikinä nilikat näkynyt tai ei olisi pipoa ollut päässä. Joo, sama. Mulla on aina sukat yltänyt jonnekin tänne niinku sääreen hyvää. Kyllä. Mikään ei ole niin perseestä kuin ne nilikkoihin lunta. Joo, ei vituusa, hyi saatana. Ainoa, missä mulla ehkä on jäänyt vajaaksi, on siis talvikengät. Et monesti mulla on ollut joku tennarit läpi talve. Hyvin on pari. No joo. Mulla oli semmoset kengät, jotka tunnetaan minun perheessä nimellä All Seasons. Vittu, ne oli Kanaria. Jep. Kalajoen. Kala! No, siellä päin. Sinne päin sama kirjain. Yhtä lämmin. Jätkä on Kanarias. Okei. Niin, Kalajoen hiekkasärkiltä aina Kuntotien 40 pakkasi. Niin. Et siinä on ollut semmonen 80. Tälle. Onko mulla jotakin siinä? Hius. Ai jaa. Hius. Joo. Että siinä oli jotakin vittu liimaa. Kuntotien 40 pakkasta, se oli kyllä. Joo, siinä on ollut 80 celsiuksen vaihtelut, niin. Mulla oli saatana semmoset DC:n tennarikengät. Joo. Ja niissä oli reijät kummassakin kengässä, pohjissa. Ja vasemmassa kengässä oli myös tuossa päällä. Ja silti niillä mennään. Silti niillä menti. Ville on kävellyt kengät loppuun. Joo, ne oli kyllä loppu. Toiset ostaa niinku kengät sen jälkeen, kun ne näyttää vähän likaa siltä. Jep. Ville ostaa sitten kengät, kun pohjia ei ole. Joo. Me katsoin, että ei tuosta pohjasta vielä paljon tulee lunta lävittetä. Mutta minusta se pitää niinku kengät käytetään loppuun. Joo, ja ne oli vitun hyvät kengät. Muotoutunut just. Joo. Ja ne ei ollut polokasta jalkana. Kyllä. Joo, ja ne oli hyvän väriset. Siinä oli semmoiset rastavärit ja ne oli vitun hyvät kengät. Saispa hyvää kengät. Jep. Joo, mutta siihen oli mopon vaihepoliin tehnyt reijän siihen päälle ja sitten pohjaan tulee reikä, kun se kuluu. Mut muuten nostaa jalkoja, niin ei kuluu. Me jaksa. Mutta muuten mulla on ollut aina saatana kalsongit ja toppahousut ja vittu kaikki. Kyllä. Aina pipoa. Mutta se ei ole cool, Ville. On coolimpia kuolla pakkas. Jep, on coolimpi kuin kivekset tipahtelille. Jep. Aina pitää olla lämmin. Joo. Kylmä on vitun perissestä. Niin onkin. Tässä kämpässäkin ollut kylmä viime aikoina. Se on se uusi ilmasto. Se on uusi ilmasto. No, on kyllä pistänyt imuksi. Joo, hörsky kävi. On se mukava.
Mutta tiedätkö, missä asteessa elohopea jäätyy? En tiedä. 39. 39? No niin. Okei. Minä luulin, että se on jotakin niin paljon korkeampaa. Niin, mikä on se? Aina puhutaan, kun elohopea jäätyy, niin kaikki kuulee. Mitä vittu, 39 astetta? Siis minä olisin veikannut jotakin 200. No niin, miekin. Jossakin on puhuttu, että... Elohopea ei jäädä koskaan. Niin. Eilen sitten googlettiin, että miksi se sanotaan näin. Niin elohopea jäätymispiste on 39 astetta. Tarkemmin sanottuna 38,48 normaalipaineessa. No se ei ole paljon mitään. No ei, silloin kun me on syntynyt, niin on ollut kylmempi. Helvetti. Mä olen syntynyt, niin elohopea ei ole keksitty edes. Ollut niin kylmä, että jos liekkiä saatu syttymään. Ollut niin pimiä, että olen nähnyt kynttilän valo. On ollut niin paljon lunta, että ei ole näkynyt talon kattojakaan. Helvetti, se oli saatana semmoista. Vittu. Ja nykyään niin... 2 pakkasta. Turpakin. Mutta nykyäänkään ei vissiin ole pakkasrajoitteita koulussa. Että niitä ei suljeta. Ei varmaan. Joo. Silloin kun me oltiin nuoria. Sinne mentiin ja vittuiltiin, jos et päässyt. 12 kilometriä 40 pakkasta, pelkkää ylämäki, molempiin suuntiin. Kyllä, ja aina karhu jahtas vittu. Vittu se oli aina. Joo. Hittaammat jäi sinne. Meillä ei ollut Cooperin testiä, meillä oli vaan selviytymistestiä. Pääsekö kouluun? Jos pääset, niillä pääset. Kutosluokalla ei ollut Cooperia, kun silloin mentiin mettään viikoksi ja tehtiin sinne yksi. Ne, jotka selvisi, niin hyväksytty. Niin, ne pääsi 7-luokkaan. Ai vittu, kun otin liian iso hörpy. Oho, menisikö hukkua? Menisin hukkua, kun sulla oli niin hyvä juttu. Ei tullut rinnuksille. Reisille. Tiedätkö sen tunteen, kun se vaikka makkaat näin ja kato puhelinta sinä. Olet sille, että makia vaan möllöttää näin paikallaan ja sitten nielaset kuolee ja se menee väärään kurkkuun. Jostain syystä se tuntuu niinku pahimmalta ikinä. Niin kuin se on mennyt 8 litraa vettä keuhkoihin. Niin sitten se on vaan se, että vituttaa. Nyt niinku vittu vesi valluu silmistä. Ja... Joo. Sitten on pahaa, kun töissä käypi noin. Joo, sitten yrität olla yskimin. Naama punaa. Aivan. Kyllä kaikki. Joo, se on kyllä. Ei vittu, se on vähän hirveä. Ja sitten mitä sä sanot, että mulle kävi? Joo, vittu nielasin väärin. Vittu, ensin kuolla. Joo, en tiedä, meni tukehtu. Joo. Kuolla. Me on niin tyhmä, että minä nielasin väärin. Mä ensin kuolla, kun nielasin huono. Tiedätkö, kuka Nui sanoo eilen mulle? No. Alkaa äällä, loppuu tis. Ätis. Nice. Ei vitu. You got it. Voi vittu, joo. No niin. Aika kova. Ätis. Joo, full confidence. No, mutta mietit, että minä on niin tyhmä, että minä saan mustelman, kun minä nukuun. Miten? Joo, minä eilen illalla, eikö toisen iltana laitoin nukkumaan, niin mulle tuli tuohon tämmönen mustelma tuossa. Pikkujälki. Joo? Joo, en tiedä, minä heräsin sitten keskellä yötä, että vittu kusehtaminen peili, että mitä vittua? Miettä, kyllä se on mustelma, että Joo. Ai joo. varmaan nipistänyt. Arvaan mie heräsi yksi yö. Mä olin näin. Ja mie herään siihen ja mä olin silleen, mitä tässä nyt niinku on meneillä? Mulla oli siis niinku kädet näin pystyssä näin. Mä olin valmiina raapin tuota. Ja sitten mä olin silleen, no nyt kun me ollaan tässä. Kutiitti vissiin vähän ja sitten me, oi vittu kun me pääsin. Oi kunnolla rapsuttelemaan. Ja... Me vaan reviittelin menemään. Ja... Takaisin unille.
Joo. Ei kyllä minä laitoin rasvaa tuohon. Kävin eilen ostaen Bebanteenia tuohon. Onko toimi? Kyllä tuo vähän parempi. Imeytyykö hyvin? No me on laittanut aamuyöstä ja siinä on vieläkin tunni. Joo, Bebanteeni on kyllä se on hyvä rasva, mutta joo, ei se sotkee kaiken. Joo. Sitä oikeesti... Ei. Se ei imeydy. Ei. Ehkä se isoin mälsteri on mennyt tuonne, mutta... Tai lakana. No joo. Oli muuten makia, kun meni sinne apteekkiin sille, että onko tälläkin siirrasva, että mulla on tuommoinen. Sitten se oli... Vittu! Siis jotakuinkin, se oli silleen, mistä se on tullut? Niin, sitten mä oon silleen, minä en tiedä. Runkkasin. Onko se niinku joku palovamma? Mitä? Ei, kun siis minä en tiedä, mistä tuo on tullut. Että ei vitunkaan hajua. Onko teillä jotakin liimaa tuohon tai jotakin? Sitten se, joo, tässä on tämmösiä Bebanteeneja. Ja sitten mä silleen, joo, mutta on semmosen. Ja sitten mä niinku yritin selittää, että joo, mulla oli junnuna niinku kans tuommoista. Että tää on niinku vitun tuttu, että me vaan haluan jotakin liimaa tuohon. Kattoi. Joo, meppäs. Tuossa on tuo karanteeniboksi, niin... Meppä sinne hengaile. Sitten se oli, että joo, jos ei tuolla lähde, niin sitten hydrokortillosonia ja meidän lääkäri. Se oli hyvä, että tää vittua. Mikä vitu apoteekki on tämmönen, että voi älä sinä tule minua neuvoa. Jep, vittu mietiä ehkä vähän paremmin. Just suomalaisena miehenä, että meet kysyä apteekista, ja mikä olisi hyvä tämmöiselle vaivaista, kun se kertoo, voi vittu, pikku tyttö tulee minua. Aikuista raavasta miestä neuvomaan, että miten ihottuma lähtööpi. Saatana. Vittu, tämä ihottuma on luultavasti vanhempi kuin sinne. Just jotakin tuommoista. Katsoi se apteekkari, että sehän vittu. Niin sillä on niinku todella pätevä koulutus. Ja niin. sille, no, jaa, no se vittu kuole paskaan, siis ei mulla kiinnosta. Niin kuin pitääkin. Meitä hakee reseptilääkkeitä. No, mulle tämmöstä tuo lääkäri määräsi hakija. Joo, no, onko lääkäri? Vittu, etkö sinä tiedä, että minä koitan tässä hakia lääkittä, että tuun kuntoon ja sinä vittuilet vai? Vielä vittuilla onko Kelaa-korttia? No vittu, arvapa onko aikuisilla ihmisillä Kelaa-korttia? No on tietenkin. No saisinko me katsoa sen viivakoodin siitä? Voi vittu. Viivakoodia, On se teidän kanssa aina tämmöisiä viivakoodia. Ei vittu, tää tuommoiset ihmiset on paskat. Jep. Niinku, se on tehty ihan helvetin yksinkertaiseksi ja turvalliseksi. Aina tuommoista viivakoodia. Ennen riitti, kun tuli paikalle ja nimeä sanoit, niin sait. Niin nytten pitää selvittää saatana kaikki. Varmaan tietokoneeseen menee nuo tiedot ja pankkitiedot seuraa. Niin. Mitä sitten? Oi vittu, oi helvetti. Vittu tuommoiset ihmiset oikeesti. Niinku ei, ihmisiä ei viihännä metsään selviytymään, niin sitten ne on tuommoisia lisääntyy. Ennen oltais vaan viety johonkin korpeen ja sanottu, että tämä on nyt sinun elämä. Niin. Niin ei vittu, kun viivakoodi. Vittuillaan vaan. Siis ihan syyttä suotta niin. Vielä. Auotaan päätä. Ja... Toinen niinku, siis todella ystävällisesti. No niin, ja sitten... Joo. Miten ei tuommoista ihmisiä kanssa pystyisi keskustelemaan? Ei pystykään. Niillä on yksi mielipide ja ei muuta. Jep. Oi vittu, sitten kun me ollaan diktaattoreita, niin me lahtaan kaikki tuommoiset. Joo. Vittu kaikki suomalaiset. Jää enää. 80% häviää. Joo. No nyt tää on parempi paikka. Ihmiset on perseestä. On. Vittu, että mikä ole niin perseestä. Jos olet tuommoinen, niin kuin äsken kuvailtiin, niin... Jätä kommentti, niin me tullaan ja hakataan. Niin. Oliko tämä nyt kansanryhmän kiihottamista? En usko, koska minä en osaa kiihottaa ketään.
No joo, tosi hankalaa sanoa. Tuskin oli. Tuskin oli. Miksi suomalaiset käyttää tämmöisiä kummallisia termejä? Niin, kansanryhmän kiihottaminen. Niinku... Ekana tulee mieleen, että joku on vaan siinä... Jaa. Ehkäpä niin. Minkälaisia on vittu hommat jo. Kansanryhmän kiihottaminen. Mulla tulee mieleen, että on semmoinen läjää ihmisiä. Niin. Sitten siellä on yksi äijä, joka limailee niille koko ajan. Kaikille vittu. Niin. Sitten sitä selvitetään oikeudessa, että onko kiihottanut ihmisiä. Oliko tää kiihotus nyt ok? Jep. Sitten se joudut linnaan kiihottajana. Joo, mistä sä oot istumassa? No, kiihotin. Kiihotin ihmisiä. Mitä? Joo, vittu, ne oli aivan kiimassa. Kaikki oli aivan kiihottuneet. Okei. Ei. Selvä. Siis joku seksuaalirikos. Ei, kun minä vaan kiihotin. Kiihotin vaan kansanryhmää. Jep. Minikin tehnyt, minä vaan kiihotin. Mutta me pidän siitä, että Suomessa on kaikki nämä, niin kuin siis lakoista pitää ilmoittaa etukäteen. Joo. Että hei, me muuten lakkoilla tuona päivänä, sitten ne voi olla, että ei se muutenkään. No miten No entä joku toinen päivä? Olisiko parempi kuin toinen päivä? Sitten muissa maissa niin ihmiset lähtee kaduille ja polttaa mökkejä ja... Jep, autoja ja niin. Hirveä mellakka päällä. No, saanko me olla eri mieltä? Ette saa! Okay. No vittu. Joo, on se vähän... Meikäkin ollut joskus lakossa. Missä? Mitä lakko tuu? Piti olla tuossa pari vuotta sitten. Niin joo, lakossa. Se oli se joku lakko se oli. Se oli IT-ala iso lakko. Joo. Oli maki. En tehnyt mitään. Pelasin tietokoneella 2 viikkoa. Jep. Ja siitä maksettiin rahaa vielä. Vitu jees. On ne tyhmiä. Mikkäläinen niin tyhmä kuin ihminen. Sielläkin on Ville pallirapsuttelut maksettu liiton kassasta. Niin, mietipä kuule. On ne tyhmiä. On ne tyhmiä. Mulla on retkeilyselkä mennyt, saatan. Retkeilyselkä? Retkeilyselkä meni, kun mitä olin tuossa urheilemassa ja joo. Siinä lämmittelypainoa aloin nostamaan maasta ja nostin ekan kerran. Sitten nostin tokan kerran. Sitten tuntui, että joku olisi käynyt puukolla selkärankaan ja vääntänyt näin, että ei pahaakaan. Laskisin painetta. Ei vittu, nyt on muuten kiviä selkä. Oli vähän aikaa kävelin, että ei vittu. Oho, nyt on aika paha. Vähän aikaa oli se, että joo, no mitä vittua. Sitten pitäisikö opettaa. Sitten lähdin kävele portas. Sitten että joo, Aki, ei paha karma. Niin töihin ja työkaveri, että on se selkeäkin. Ei paha. Sitten me kävelin oikeasti silleen, että mulla olisi paskat housu. Sitten työkaveri tulee jossakin kohta, että hei paskahousu, mihin sä menossa? Mettä, voi vittu. Mettä. Saatanaa, kun minä pääsen täältä, niin... Joo, en tiedä mitä tein väärin, mutta tein aivan vituusti. Joo. Sattuu vähän vieläkin kyllä. Vieläkin on vähän selkä sille, että... Joo. Ai vittu. Se koko paskalla käyminen sattuu selkään. Joo. Tietenkin vähän jumiisa. Joo. Älkää urheilko. Läkää vituus. Joo, en tiedä, joku... Saa nähdä, jos ei tää lopu, niin... Joo. Tää varmaan käy, jos haket. Apua vittu. Antakaa! Antakaa! Tulee vittu, pääsikö? Miettä. Atana. Joo. Siis selkäkivut on kyllä... Vittu ne on outoja. Ne niinku tulee ihan yhtäkkiä ja sitten ne on niin kokonaisvaltaisia. Jep. Just sillä, että ei pysty istumaan ja... Käveleminen sattuu. Ja... Joo. Aivan älytön. Ja sitten kun omassakin työssä niinku yrittää ergonomisesta ja aina tehdä. Mutta joskus vaan menee niin selkeä kipiäksi, että ei vittu. Ei saatana. Sitten se on pari päivää semmoista, ai vittu. Ai vittu. Ai saatana.
Joo, ja sitten vielä, on 4 työpäivää jäljellä. Onpa mäkin. Ei ole helppoa. Ei, sitten kun se oikeassa suunnassa olet, niin ai vittu. Siis tiedätkö, kun kenkien laittaminen jalkaan, niin... Sille, että emme varmaan laita. Antaa pallo. En mietä näytä. Joo. Vittu tuo maki. Oh. Se on semmoista. On semmoista. Oilemme. Sitten kun oli tuo pakkaspäivä eilettä. Mitä että? Mä yskäsin niin kovaa, että mä en edes kuullut mitään. Niin kun oli tuo pakkaspäivä eilen. Kävi autoa käynnistämässä. Että Joo. päivä löin sen käyntiin. Vähän se yski siinä, että on tapaa. Sitten kun se lähti käymään, niin plim, kaikki vikavalot. Että, Sitten ne sammu. Että ai paha. Sitten ne syttyi uudestaan. Että onko tämä jäissä tämä auto? Joo. Ilman roikkaa tietenkin. Suoraan vaan avaimet nää. Pitää lähtiä saatana. Niin, palaa muualta. Joo, sitten ne vähän aikaa sinne heitti diskovaloa silleen päälle pois. Joo. Sitten ne sammui sitten että... Sukses. Jep. Mut se on... Ainakin, että siis autoahan ei tarvi laittaa roikkaa. Ei vittu. Se on uusille paska sähköautoille. No niin paskoja, että kun ne tulee tänne pohjoiseen. Mitä vittua tekee sähköautoilla pohjoisessa? Joo. Mulle vanhemmat aina muistuttelee siitä, kun oli se -50 talvi justiin joskus. Niin isä se laittoi Corolla aamulla käyntiin ja lähti kahville ja siitä töihin sitten. Sinne oli tienposkeen jäänyt vaikka mitään autoja, mutta Corollalla pees. Joo, niin on kyllä. Kaikkea. Sitten aina kuuntelee niitä tarinoita, pikkuinen muuttuu aina se sama tarina, että 72 oli pakkasta ja ilman roikkaa ja saatana veivilän käymään. Kohta. Saatana oli 100 astetta pakkasta. Siellä oli lentokoneet jäätynyt ilmaan. Ja... Corolla ei. Corolla väillä menneepi, saatana. Piti ikkuna aukaista, kun oli niin kuuma. Hytässä oli niin lämmin. Joo. Saatana oli 120 pakkasta. Ja... Corolla oli niin kuuma, että teepaijalla piti jo. Piti kylmää vettä juo koko ajan. Renkaat oli saatana jäätynyt 4 mallisikko. Oli niin vitun kylmä. Corolla pääsi. Sen se muistaa sanoa. Aina kun joku valittaa pakkas. No. Kuulepa. 30 vuotta sitten niin oli niin kylmä. Oi vittu, oli niin kylmä, että Sodankylässä se lämmityskattila oli jäätynyt. Oi vittu. Oli niin... Joki oli jäätynyt pohjaan myöten. Ja oli saatana kalat jäätynyt siihen vetteen. Siellä oli auki oleva pato, niin sekin oli jäätynyt paikalle. Siellä oli niin vitun kylmä, että 8 maan kerrosta oli jäässä. Siellä oli magma oli jäässä. Niin. Siellä oli niin kylmä. Aina on niin kylmä. Joo. Oli silloin vissi oli oikeasti aika kylmä, kun meidänkin porukat oli jossakin rivaarissa asunut tai jotakin. Niin siellä oli justiin kulumat. Talojen kulumat oli huurtunut sisältäpäin. Oho. Joo. Ei paha. Vähän alkaa olemaan vilipsa. Sehän pitää kuule öljytynnyri olohuoneeseen ja sinne tuli. Joo, näin se täytyy. Hobo tuli. Jep. Vittu semmoinen kyllä hieno. Ja eikö ne ollut joku tehnyt jossakin vuokra-asunsa? Ei ollut maksanut lämmitykseen, niin oli mennyt poikki. Oho. Ei muuta kuin tynnyri sinne ja Respect. pikku häkää siitä. Ja... Jep. No ei tarvitse kerran lämmittää. No ei tarvi kyllä joo. Airbnb-lämmitys. Se on kyllä hauska välillä katsoa. En tiedä, miksi pitää läpsi. Satana. Vittu. Minkin läskäsen kun. Katsoo niitä videoita, kun niinku asunnon omistajat, niillä on ollut joku vuokralainen siellä. Ja ne on vittu paskanut sen kämpän. Aivan satana.
saatana lattia revitty. Sitten kun tää ite väliin, onko ite niinku paskan vuokralainen? Joo. Sitten kun katsoo niitä videoita, että no ei se varmaan. On tuossa vielä matka. Niin. Lamput, semmoiset kiinteät lamput revitty katoista. Joo. Kaikki on revitty ja sitten seinillä on aina jotakin. Mitä vittu seinille? En tiedä. Paskoa saatana käsillä seisoo ja paskantaa ja pyörii samalla. Se on varmaan se sanonta, kun paska lensi tuulettimeen. Siellä ne tekee. Joo, kirjaimellisesti. Viskelee paskaa. Joo. Tuli tosta, oho. Mitä siellä oli? Ei kun ei ollut. Joo, tuota. Maki. Tiedätkö semmoisen elokuvan kuin Human Centipede? Tiedän! Jostakin kaverilta kuulin vähän jotakin insightia. Sehän on ihan legendaarinen. Kyllä. Meidän käsikirjoitin 4-version tuossa vähän aikaa sitten. Oho! Eilen itse asiassa suihkussa. Haluatko kuulla, miten se meni? No kerro ihmeeseen. Tässä on pieni, onko se synopsis vai mikä vittu se on? Menee näin, että siellä ne ilkiät tiedemiehet on jossakin bunkkerissa näin. Sitten kuuluupi kop kop kop. Ovelta kuuluu koputusta ja menee aukaisemaan, niin sillä on Ville Paasilin. Joo. Se, hei. Terve, teettekö te sitä ihmistuhat jalakasta täällä? Joo, tehdä. No, pääseekö siihen niinku mukaan? Siis vapaaehtoiseksi. Niin, että pääsenkö siihen niinku jatkoksi nää? Niin. No kai siihen pääsee. No niin, lähdetäänpä katsomaan ja mennään sinne, sillä on iso näyttö näin. Sillä näkyy se jono jo ihmisiä ja minä katson siinä sitä jonoa. Pääseekö tuohon väliin noin? Siis haluatko se tuohon väliin minä haluan noin. Joo, pääset siihen. No hyvä. Eli onko nyt niin, että tuon ihmisen perse ommellaan minun suuhun? Onko näin? No joo, näin me ollaan niinku ajateltu. No niin, onpa hyvä. Toimiko sillä lailla, että saapiko kummakin? Mitä kummakin? Niin, että kun tuossa on nyt niinku takaosa, niin saapiko tuo etuosakin? Siis haluaksi? Joo, kummakin. Perse ja etureppu kanssa mukaan. No, joo, kyllä se onnistuu. Onpa helvetin hyvä. Sitten mulla on tämmönen kaveri, Roope. Se on kans vapaaehtoinen. Onko noin? Joo, on. Se haluaa kans mukaan. Sen pitää ehdottomasti olla minun takana. Mie muuten tähän lähe mukaan. Niin, muuten ei tullut. Joo, ja siinä minun eessä on joku hyvä persinen nainen. Tietenkin. Mie katoin sitä jonosta. Niin, että voi, tuo on maki. Vittu tuon perä. Ja sitten kun meidät lyövää siihen jonoon näin. Joo. Niin sitten kaikki on silleen, että kun me herätään jossakin vaiheessa silleen, että kaikki on silleen, että ei saakeli, hyi helvetti, että mitä tapahtuu, että onpa kauhea kohtalo näin. Sitten miekin on silleen, että joo, onpa hirveä, voi ei, toivottavasti ei koskaan jouduta olemaan kovin pitkään tässä ja sitten joskus tulee ne pelastajat siitä. Joo. Sitten ne on silleen, no niin, me tultiin nyt pelastamaan ja sitten me olisin, että joo, nämä on varmaan niin syvällä, että ei varmaan pysty auttamaan mitenkään. Varmaan pitää nyt jäädä niin kuin tällä lailla. Että muilla on varmaan vähän huonommin. Mutta me 3 varmaan jäähän tähän näin. Niin. Ja sitten koska se on elokuva, niin käy. Niin. Sitten se nainen menee niin kuin takaisin olemaan vaikka suuhygienisti ja se niin kuin jatkaa elämää. Me ollaan sen perseessä koko ajan kiinni. Sitten jollain ilveellä se alkaa kuitenkin seurustelemaan. Ja no mitä vittua meidän kalastuspaikalle tulee joku ukko, Niin. No vittu, no nehän ei voi harrastaa tavanomaista yhdyntä. Niin, ei ne oikein. Joo. Niin sitten jossakin vaiheessa, kun se eukko alkaa kantaa suuhoitoa sille, niin sitten me on siinä vaiheessa, joo, eiköhän meidän aikalle nyt lähtiä. Kyllä me aika paljon paskaa on valmis ottamaan, mutta vittu. Tähän menee raja. Nyt raja menee tässä. Ja se on Human Centipede 4. Pokka edition.
Okei. Tuommoisen minä arvelin. Äijä on miettinyt aika pitkälle. Joo. Se oli hyvä, kun töissä puhuttiin tuosta. Ja sitten mulla vaan nauratti se ajatus, että on se jono. Ja sieltä jonkun hyvä perseisen mimmin takana. Ja sieltä vaan silleen, no ei tämä paha ole. Voisi se paskemminkin mennä. Voisi mennä Voisi olla karvonen perse. Voisi olla roopen perse tuossa eessä. Mikäpä tässä on? Joka päivä. Mitä sä syöt? Ei sillä tuu mitään. Niinpä. No mun sanoppa. On se härski, satana. On. No niin, jos joku tuottaa elokuvia. Yhteyksiä. Makia sitten ne, voi vittu, Makia. Kuvauksissa, niin me on silleen, no otetaanpa vielä uudestaan. Me on päivän jonkun perseensä kiinni. On se ävytön kaveri, satana. Perkele, mikä jätkä. Mie oon ehkä kattonut ykkösen. Mä oon kattonut kaikki. Joo. Just. Yläasteaikoina. Joo. Se oli vähän niinku meemikin, niin Jep. pitihän se. Vähän niinku 2 naishenkilöä ja 1 kuppi. Se oli kans makia leffa se. Se on hyvä otos. Kannesi elokuvafestareille menneepi. Olisi hyvä. Tin. Sitten alkaa kauhea rapoaminen. Saatana. Se on palannut verkkokalvoille semmonen kuva. Se ei lähde pois sieltä. Minä näen sen ihan tuossa. Kyllä. Vie maistan. Nekin varmaan maista. Niille ei kyllä rapaalen vatta. Siinä voi olla, että... Vattakuraalla! Vittu kun röpöt. Tähän siinäkin on työpäivän jälkeen miettinyt. Mennyt kämpille, että... Huhui. No niin. Ei ollut kyllä parhaimpia päiviä tämä. Joo. No vittu. Pitäisikö sitä miettiä jotakin muuta? Niin, mitä hänelle kuului kyllä? En tiedä. Jotakin tornariahan oli, että ne oli kuollut siihen, mutta ei ne vissi oikeasti ollut. Niin, en tiedä. Joo. Kyllä minun puolesta voinut. Mikä ihmisiä vaivaa? Joo. Ja mihin on jäänyt se vanha kunnon ihan vaan niinku seksiharrastaminen? Niin. Nyt pitää tunkea jotakin saatana 4-metristä kartioita perseeseen niin. Ja paskua kuppia. Ja... Minkä nähe? Eikö voi lauantaina saunan jälkeen niin kuin muukin ihmiset? Niin, kerran viikon. Niin, kerran viikon nykästä. Niin. Ei. Vittu tuommoista häröily. Mutta mieti, joku on käsikirjoittanut sen. Joku niin. On ollut siltä, että minä haluan tehdä tämän. Jep. Mistä vapaaehtoiset? Niin. Eikö se toinen niistä ollut raskaanakin? Oi. No, alan tuntien, niin saattaa hyvinkin olla. Jep. Ei saatana. Äiti, mä löysin sut internetistä. Jaa. No vittu. Ei saatana. Pitää näyttää, äiti on näyttämässä sen ja isuukin häävideota, niin tuleekin tuo. Oh, vittu. Oho. Mukbang. Hyi. Two girls, one gap. Mukbang. ASMR-video. Joo, en tiedä. Joo. Siinä oli kyllä muutaman minuutin ajan paskaa. Siinä oli kyllä rehellistä. Aivan paskaa. Mietit, joku ei näe sitä videota ikiin. Tuo on väärin. Minun mielestä tuo on väärin. Kaikkien ihmisten pitäisi nähdä se vittu oppispa olemaan. Loppuun ne vitu apteekissa huutajakki. Niin. Aina kelaa viivakorttia. Niin, loppuun niin asettuisi. What? Jep. What? Hei. Se oli se... Pirkkaukko. Kadonnut saatana. Kadonnut saatan. Ja löytynyt saatan. Oliko löytynyt? Oli löytynyt saatan. Hengissä? Joo. Missä se näin oli? Mie muistelin, että se oli löydetty parin päivän päästä. Missä se oli ollut? En minä muista, mutta kyllä se löytyi. Helvetti. Joo. Tuo on vähän pahaa, kun päissään häviät ulkomailla. Ei sillä lailla.
Siellä on se ihmiskauppakin vähän erilaista. Jep. Se hyvin äkkiä lähtee toiseen maahan. Jep. Siis tosi vähän kyllä tiedän ihmiskaupasta. Mulla oli joitakin kuukausia sitten, että pitäisi ottaa oikeasti selvää, miten se toimii. Makia perjantaina lähtee baarille ja sunnuntaina herätä eri maasta. Jep, Venäjän gulagista. Toho, no niin, no. Se siitä. Mikään rapulaa. Herätä Venäjältä. Oi. Me haluaisin joskus ryypätä semmoisessa venäläisessä niin kuin neuvostokämpässä. Ois siisti. Jep, porukalla sillä vähän ryypätään. Ja... Pontikka. Oi vittu tosiaan. Slaavikyykysen kossua. Joo. Mie en kyllä siitä maasta muuten välitä, mutta vittu se on jotenkin, kun se on niin masentavan näköistä. On se vähän kyllä. Siinä on semmoinen oma estetiikka siitä. Jep. Semmoinen kunnon slaaviasunto. Joo, semmoinen vitun ahas ja semmoiset helvetin semmoiset vitun kalusteet siellä. Ja 10 kerroksinen kerrostalo lämmitys pelaa 5 vaan. Joo, ja sitten semmoinen roskakuilu, joka on ihan vitun täynnä. Sinne 10 enteen. Joo, jep. Me joskus katoin ihan semmoisen niinku house tourin semmosesta. Vittu, ne oli kyllä... Ei saatana. Siellä olisi makia asustelu. Joo, ja siellä asuu vituusti lössiä. Aivan älytöntä. Vittu, se on kyllä outo maa. On se kyllä... Ollapa venäläinen. Jep. Venäjäläinen. Ollapa Venäjässä. No miten Villen viikko on mennyt? Olin tuossa viikonlopun töissä. Ja oliko ihana? Sehän on aina. Nyt on pelannut vähän videopelejä. Videopelejä pelaaminen on jees. Oi vittu, että me haluaisin pelata nyt Fallout 4 paljon. Joo. Kun se on jotenkin tosi overwhelming peli. Siinä on tosi paljon kaikkea. Siinä on kyllä. Ja sitten kun mä yritin katsoa niitä niinku minuutemän ja kaikkia niitä. Mutta sitten kun siinä saattaa tulla tosi herkästi spoilereita, niin ei jotenkin viitti. Joo, ei kannata. Joo, mulla on joku 10 tuntia nyt sisällä tuota. Ensi viikolla 10 tuntia. Mutta Ghost of Tsushima pitää nyt vetää ensin läpi, ettei jää kesken. Ja... Oi vittu eile. Voi vittu, mie sanon. Siinä tuli semmonen kohta, missä minun piti karata hevosella. Vittuun sijat ampui sitä minun hevosta nuolilla. Oikeasti vittu se saari häviää. Oliko se vuonna? Jep. Mie revin taivaan alas. Mie tapaan hyvikset, pahikset ja siviilit. Ja ne ihmiset, jotka ei mene mihinkään kategoriaan noista, mie tapaan nekin. Kaikki saatana. Vittu sieltä häviää kaikki. Minun hevonen. Mie vihasin sitä hevosta yli kaiken. Mutta se oli luontokappale. Saatana. Voi vittu. Silloin kun se ensimmäinen nuoli osuu siihen, että joo, te olette kaikki kuolleet. Te ette lähennä hengissä. Maalaat. Vittu. Minun hevonen. Ainoa hevonen. Jep. Sitten oli siinä hyvä, kun senhän pitäisi olla niinku samurai ja pitäisi olla diidudaduda, että pitäisi olla tämmöisiä lakeja ja tämmöisiä niinku säännöksiä. Sitten se setä on just silleen, että sinä tapaat näitä väärin. Niin sitten katsot semmoista kunnon maaraiskausta ja oot silleen, en mieti, että onko tässä oikea tappaa, että onko sinä vitunkaan väliä, miten on kuollut. Niin. Se on väärin. Mitä siihen teet? Syö tapaat niitä väärin. Syö paskaa. No entä nuo muut? Vittu, me tapaan teijäkin. Niin, loppuu se vittuilu. Minun hevonen. Mulla menee kyllä ihan vitusti tunteisiin, kun elukoita kohdellaan väärin. Jep. Mie oikeasti revin pään olkapäältä, jos mie näen tuommoista. Loppuu se. Vittu. Joo, ja sitten Red Deadissäkin, kun se hevonen lähtee siinä justiin lopussa, niin... Oi vittu. Voi vittu, mä otan repeateri ja annan kuule laulaa niin kauan, että se hajoaa se ase. Pötkö dynamiittia persiseen. Saatana, mitä vaan teet kaikki. Vittu. No sit sillä
päähahmolla, sillähän on kuullut perhettä ja ystäviä ja kaikkea. Sama se niin. Aivan vitun sama, ei mulla kiinnosta. Niin? Ok. Niitä voi tehdä lisää. Jep. 1 hevonen kuoli. Me tapaan tehdä kaikki. Jaha. Tällä saarella ei ole tarpeeksi jumalia suojellakseen teitä. Joo. Loppuu. Mulla saattaa loppua tuo peli muuten aika kohta. Sitten pääsee Falloutia pelaamaan. Oi vittu se on jees. Vittu se on makii. Joku oli saanut jonkun settlementin 100% onnellisuus. Oho. Joo. Nois. Me on siinä vaiheessa, että mulla pitää nyt lähteä hakemaan radiota, niin kuin, tai että me pystyn kommunikoimaan niiden muiden settlementtien kanssa. No. Se on magia, kun mulla on 3 settlementtiä, missä ei ole niinku turretteja yhtä. Se on hyvä. Jep. Hei, tuu auttaa. Jep. Aina vittu. Joo. Hei muuten, tuukko auttaa. Minkälaisia olentoja sinne hyökkää sitten? Ihan voi mitään vai. Oi vittu. Deathclavia ja raidereita ja rainereita. Tuosta Mersu! Ei perkele! Miten siis ne laserpyssythän on vitu hyviä. Vittu mie tykkään niistä. Ne on kyllä hyviä. Mie tyhjensin yhden talon Googleista semmosella laserassella. Oi vittu, se oli satisfying. Vittu ne goolit juoksee lui. Joo. Ja sitten oli hyvä, kun mä olin sille Codsworthin kanssa tietysti niinku luuttasin siellä menemään. Yhtäkkiä alkaa vituullinen karjuminen ja mä sille, mitä vittua tapahtuu? Niin sinne on kuuli lyömässä meikää koko ajan, että no vittu. Äkkiä vastia päälle ja Se on hyvä se yksi pyssy siinä. Se on semmonen, se pystyy ampua kanuunan kuuli. Ai jaa, makia. Meikä on löytänyt Fatmanin jo siinä. Joo. Se on ihan hyvä. Se on ihan ok. Kyllä ei voi kovin lähelle ampua kyllä. Se oli hyvä, kun mä katoin justiin sitä minun inventoria, missä mä olin johonkin kirjoituspöytään työntänyt kaikki. Sitten mä katoin, siellä on Minigoni ja Fatman. Että oho. Kyllä nämä herkut minä. Joo. Aseiden päivittäminen on kyllä siinä. On. Se upgrade, mitä niistä pystyy muokkaamaan. Vittu, se on pitkäveteistä. Jep. Sun science ei ole tarpeeksi iso, että se voisi runkata. Selvä. Fatman. Se olisi kyllä hyvä pyssy. Oispa oikeassa elämässä semmoinen. Jep. Must have. Se on kyllä jännä, että se on niinku ydinsodasta se maa. Tai niinku kaikki on niinku sen jälkeen. Ja sitten se ammut sun mini-ydinpommeja siellä. Tämä on kyllä. Pitää katsoa, että tuon 4 jälkeen pitäisikö pelata tuo New Vegasi. Se on vittu hyvä. Aloittaa ihan alusta. Mut siinä ne Deathclavit on sitten melkomoisia. Joo, ne on next level sitten. Joo. Me ymmärrän, että videopeleissä on vaikeita vastustia, mutta en tuommoista tarvi. Vittu tarvittu. Joo, kun ei niitä niinku. Ei. Joo. Nelosessakin Deathclavi on niinku semmonen, että no joo, enpä mie tunkessa halua tapella. Mut sen niinku pystyy hoitamaan. Jep. Joo, mut New Vegasissa niin se. Ennen puolessa väliä peliä niin ei kannata edes riittää. Ei. Joo, mutta se on jotenkin tosi overwhelming ja siksi mulla jäi se silloin joskus. Siinä on niin paljon kaikkea. Vituusti hommaa. Ja sitten kun me pelkään koko ajan, että mulla jääpi joku tekemättä tai me teen liikaa tai me tiedä. Me pelaan sitä silleen, että me aina eli vaan sille Wastelandissa näin, ja sitten aina kun tuli sinne karttaan tai siihen kompassiin joku semmoinen, missä et ole käynyt, niin sinne äkkiä. Joo, aika hyvä. Hyvä taku. Meikä on noiden questien perässä ja me vähän sen vissiin silleen vaan, että questi questin perään ja siinäpä se. Joo, koska tuohan on semmoinen peli, että ihmiset vettää niinku monta kertaa sen läpi ja eri vaikeustasolla, eri buildeilla ja kaikkia, niin joo, eipä siinä. Ei natsan. Mikä se synthi on? En mä tiedä, se on joku robotti-ihminen, joku vittu. Joo, ja sitten ne voi olla ihan kukaan vain. Jep. Mitä vittu? Maki. Hyi saatana. Joku on power armoriikin.
On niin jo. Mulla on itse asiassa pariikin. Koko käyttänyt niitä. Joo, mulla loppu akku toisesta ja se on jossakin vitun Wastelandissa nyt. Maki. Sielläpä olkoon. Joo, siellä paria. Se on niinku autoon jäänyt johonkin tien poskeen. Paria siellä. Se on hyvä, kun minä katon, avaan mapin näin. Sitten siellä lukee jossakin T45 Armor. Ja me että no olkoon siellä. Siellä paria. Eipähän kukaan vii. Joo, mutta T45 on vissiin aika alun. Joo. Että se nyt ei haittaa, vaikka se onkin siellä. Joten olkoon. Mistä luokse? Oi saatana, vittu mä sen kyllä Syönyt. Susia. Magi. Mitähän muuta tässä on viikon aikana tapahtunut? Ei mitään, mä oon kerennyt tehdä mitään, kun mulla on töissä. Se on magia, kun siis elämästä ei tarvi nauttia. Ei. Mulla alkaa nyt ensi viikolla 100% työaika taas. No se kerkee vielä paremmin tekemään. Joo. Katoin sitä listaa sille, että joo. Eipä tässä varmaan tehdä. Aivan samaa. No mutta muistakaa ihmiset käydä töissä ja maksaa veroja. Se on hyvä. On mukava. Eikö Elon Muskista tullut ensimmäinen triljonääri nyt? Missi? Joo. No sekin maksaa varmaan vetuusti. Ei varmaan yhtään. Ei sen tiiä niin. Umalaat. Ollapa veronkiertäjä. Jep. Mutta sehän on just silleen, että kun sillä on jossakin sijoituksissa ja kaikissa se omaisuus, niin... Vuositulot 3 tonnia. Niin. Se oli hyvä, kun jollakin suomalaisellakin miljonäärillä. Sillä oli niinku semmoinen tämmöstä noususuuntaa se omat tulot. Sitten yhtäkkiä vaan pelkkää tuommoista. Joo, mihinhän ne hävisi? Nyt minä, että no. Tasapaksua vaan. No, tämmöstä se on. Joo. Yeah, right. Jena. Vittu pitää alkaa siivoamaan. Viime vuonna meni lisää prosentille joulukuun. Ei vittu. 41% veroi. Oliko mukava maksella? Oliko sille mielelläni? Joo. Bruttopalakka oli 4000 jotakin. Okei. Kätteen jäi 2 tonnia. Haista vittu. Joo, mitä... Olipa mukava käydä töissä. Joo, no vituunkin. Vittu tää vittu. Ei haittaa. Vituutti niin paljon. Joo, me on kuumotellut kanssa, että menneekö lisää. Sen ei pitäisi mennä. Ajattelin ensi vuonna tehdä sitten 0 veroprosentilla. Se on oikein. Se on ihan vitu oikein. Joo. Mitä mekin noilla veroilla saa? Mitä? Saatana. Tää on nyt talouspodcasti. Tää on meidän talouspolitiikka-podcast. Niin, muistakaa katsoa veroprosentti. Muuten saattaa tulla verouttaja ja panna teitä takaalista. Niin, ja se ei välttämättä olekin. Niin. Se oli meidän vinkki teille. Jep. Tempopoikeen advanced tip. Jep. Tiks. Punkkee. Hyi vittu. Oispa punkkeja ja perserekä. Makuunystyrät. Mitä vittua? Mitä vittua? Hysää. Ei se ole. Mitähän muuta? Ootko nähnyt punkkeja muuten ikinä? Niin oikein en oo nähnyt. En ole ikinä nähnyt punkkeja, mutta kaikki niistä puhuu. Joo, ja niitä on kuulemma vituusti ja paljon. Joka puolella. Jep, niitä on jo saatana. Tammikuussa tulee tuolla lumihankin päällä. Saatte näkyy pikkusen railo. No, saatana punkke. Talavipunkki. Niin, me joskus puhuttiin, että mitä lumppeja vai niin. Mitä ne oli. Lömppejä, jotakin ne oli. Joo, ja sitten kun me kuljen tuon Kaislikon läpi aina kesässä, no vittu mulla kuumottaa joka kerta, että nyt ne tulee pian. Ikinä näkyy. Ei oo vielä onneksi näkyy. Niistähän voi saada se jonkun... Aivokuume. Vittu, minä haluan semmoisen. Vittu, minä en kyllä halua. No, ei vittu. Oispa 1 kappale aivokuume. Aivokuume. Olisikohan paha? Ei se ole paha. Millä se hoidetaan?
Eihän sinne ollut mitään hoitokeinoa. Kuole tai et. Kolikko kertoo. Joo, se on kyllä. Kruuna vai klaavu? Kruuna, nämä on molemmat klaavuja. Siitäpä soit. Oi, bliet. Tidin. No syödäänkö niitä sitten jossakin? Varmasti. Kyllä varmaan joku punkin syöpi. Paista. Siinähän on verta ja kaikki. Hyi vittu. Mikä on sudenkorentojen virkatehtävä? Ne syöpii jotakin. Mitä ne syö? Ketä ne syö? En mä tiedä. Oli niille... En mä tiedä. Kun kaikillehän on niinku joku... Siis kun sanotaan, että kaikille on oma tehtävä ekoisesti, niin ei voi olla. Mulla ei ole mitään tehtävää. Niin ei mulla ainakaan. Mie en ole tärkeä osa tätä rataastoa. Joo, ei kyllä. Se on vittu yhtä tyhjän kanssa. Mie olen ehkä niinku dead weight. Niin. Niin mikä vittu on Etanan tehtävä? Mitä sitten? Niin, no Etana on kyllä ihan pas. Mie luulen, että mie ja Etana ollaan niinku samassa. Samalla levelillä. Jep. Me ollaan yhtä hyödyllisiä. Yhtä limaasia. No niin! Mietin kyllä pari muutakin ihmistä, jotka ei saatana happeen Eritä kuulee. 2 ei sormet niihin laskuihin. Ei saa. Joo, sudankeronta, niin eikö se syö paarmoja? Syökö paarmoja? Tai semmoisia. Mie luulen, että ne syö. Okei, mitä paarmot syö? Ihmisiä. No nehän syö ihmisiä. Pureiskelee. Sitten ne on vielä semmoisia vittupäätä, että kun sä tiedät, että jossakin on paarmo näin, Joo. niin se saattaa yhtäkkiä ländetä sun päälle. Mutta ne ei pureisnu, ne vaan on siinä. Jep. Sitten sä että hui vittu, sitten ne näykkää ja lähtee helvettiin. Joo. Just ne oottaa, että sä näet sen, että... Vittu eläviä. Ja sinne meni. Niin miksi? Saatana. Vittu paarmat on kyllä vitun tyhmiä. Ja ne seuraa sinua vittu kuolemaan asti. Joo, ja nappa. Se kotoa lähet, se seuraa sinua, se pääset kylälle, se on vieläkin sinun perässä. Se samaa saatanan paskiainen. Joo, me siis junnuna kun pyöräiltiin ihan vituusti. Ja meillä oli semmoinen hiekkatie siinä. Joo. Se on aina vittu täynnä paarmoja. Se on ihan aina. Se on aivan älytön. Niitä saa sitten pyöräillä karkoja ja nehän ei vittu luovuta ikinä. Ei. Joo. Joo. Vittu niitä oli niin paljon, että näin kun heilautti, niin osui aina. Niin. Vittu paarma. Vittu. Voisi joskus tehdä pränkki, että pyydystää laatikollisen paarmoja ja pistää kaverin postiluun. Se olisi kyllä... No, hyvä pränkki. Totta se on joku murhayritys. Samaa, mutta jollakin vitu herhiläisillä. Niin. Pränkki. Hengenvaarallisesti allerginen. Työnnät jonkun 200 herhiläistä postiluutukusta. Ravistat vielä näin. Mutta mikä virka jollakin herhiläisellä on? No en tiedä. Mikä vittu ees on herhiläinen? Se on joku hörhöläinen. Herhiläinen hyönteiset. Euroopan kookkain ampiaislaji. Joo. Mitä ne Onpa vitun tyhmä nimi. Suomessa elää Vespa crapro. Okei. No mikä niiden tehtävä? Katsotaanpa Wikipediasta. Herhiläisen työkuva. Suomessa elinvoimainen. Joo. Onpa vitu hyvä. Lisää lentäviä paskia sieltä. Elintavat. Rakennusta ja puiden koloissa hengailepi. Joo. No niin kuin niistit. Ne voi... Mitä? Joillain paikoilla ne voi saalistaa sudenkorentoja. No ei, vittu. No hyi saatana. Mitä vittu? No sudenkorentot on tämän mittaisia. No helvetin isoja. Niin. Vuorokautinen lentoaika on pitkä, jopa 22 tuntia. Joo. 22 tuntia vittuilla. Miksi tuommoinen pitää olla?
Mitä ne tekee? Syö persettä ja sudenkareita. No ei näistä tunnu, kun ne vaan leviää ja nussii pian. Kuulostaa roadmaneilta. Joo. Vitsi, koska roadmanit ei saa pillu. Onko ne semmoisia, että ne kuolee, kun ne pistää? Ei nää tuntuu, että nää ei kuole vittu mille. Makia! Joo, ei. Hyi vittu, pitää tuommoisiakin olla, saatana vie. Ois vaikka lentäviä hämähäkkejä, jotka pistää sinua. Tappas. Niin, kerrallaan. No niinku käärmeen purema. Hei, mitä oli löytynyt Australiasta? Sieltä oli löytynyt joku ihan vitun outo laji taas. Joo. Joku tosi myrkyllinen tai jotakin. Hyvä. No ei ihme, sieltä saatana maanpäällisestä helvetistä löytyy tuommoinen. Se on kyllä, vittu, sinne ei ole annettu kyllä mitään chanceja. Se on niinku se on survival modeli. Joo, se on kyllä life hardilla läpi, kun siellä asuu. Vittu. Sitten kun on vähän niinku alempaa luokkaa siellä, niin se on käytännössä mahdoton selvitä. Se on kyllä. Mieti, kun vessanpöntön kanne auki, sit siellä on joku vittu musta läskiä. Onko leskikä se niin? Niin. Tai joku käärme tulee sen. Joo. Mennäkö paskalle vai eikö mennä? Oi vittu. Mäkin kun menet Australiassa paskalle, niin sieltä nappaa joku saatana. Mikä se oli se vitun myrkyllinen? Teelaalako tai joku P? Siis mikä? Käärme. Tussu. Tussuhan se oli, joo. Nappaa kiveeksistä kiinni ja sitten menet sairaalaan ja kysyt, minkälainen käärme se oli. Mutta en mieti. Chance on moni. Joo. Hyi saatana. Makia. Tuopa meillekin tuommoisia. Jep. Meillä on täällä vaan vittu unkylyym. Täällä ei edes elää saatana. Ei. Mutta hei. SARS-virus on saapunut kaupunkiin. Niin on. Joo. Voi vittu. Makia. Mulla on jo vähän heikko olo. Rovaniemi on sitten hyvä paikka asua, että täällä on niinku 12 kuukaudesta 8 täynnä viruksia. Niin, ja sitten kaikki turistit tuopii kaikkia hyviä tauteja. Sepä justiin. Makia. Sitten kun niitä ei ole 1 eikä 2. Vaan miljoonia. Oikeasti miljoonia. Siis joo, Rovaniemen väkiluku kasvaa niinku puolella. Jep. Miksä ne edes majoittuu kaikki? No se on varmaan nuo 1000 ARPMP-kämpät jota. Niin, sehän on hyvä. Semmoinen yksiö, niin siellä on 15 niitä. Se on hyvä, kun katsoo jotakin, vaikka jotakin britti-tiktokia. Sitten on silleen, tämmöistä oli meidän viikko Rovaniemellä. Tää maksoi 6000 puntaa. Ja silleen, mitä te teitte? No me käytiin haskiajelulla, yritettiin katsoa revontuli. Jep, käytiin päästä makkarat. Vittu me nähtiin poroja. Ui. Vittu me on valmis maksamaan 6 tonnia, että me en näe poroja. Me en ikinä halua nähdä poroja. Ja parasta paskaa on se, kun ne käyttää niitä vuokra-autoja. Joo. Niin ne eläessään ajanut lumella, nähnyt lunta. Ja sitten ne tulee tänne kaupunkiin, tunkee sen vitun pirssin Corollan täyteen. Joo. Kiinalaisia, kaikkia maalaisia, ihan sama. Siellä on vittu 4 hengen autossa 100 ihmistä. Saatana toppatakin päällä kaikkia. Niin on vittu ne haalarit päälle, ne ei edes mahu sinne. Sitten ne lähtee tuonne keskustaan ajamaan jollakin manuaaliautolla. Joo. Ja ei muuta kuin ojaa. Ei muuta kuin ensimmäinen penkka ja se on siellä. Tuo on kyllä. Minkä ihmeen takia se ikinä edes vuokraa sitä autoa niille? Niin. Aivan älytöntä. Siis me on huomannut elämänsä sen, tää on nyt yleinen tämmönen sääntö, että jos on jotakin semmoista tyhmää, mitä sä et ymmärrä, niin se syy on aina raha. Jep. Niin tuossakin on silleen, että miksi sä annat ihmiselle, joka ei ikinä nähnyt lunta, auton? Jep. Koska, no sehän ei pysy hanskassa. Ei siis millään. Parhaimmat ajaa just siinä lentokonekentän ekassa risteyksessä kolari. Jep. Ne tulee sitten lentokentältä ja ajaa sen vittu risteyksen 80. Jep, sitten alkaa vähän jarruttelemaan, joo ei mitään asiaa. Joo, ei muuta kuin Jep. Niin raha. Jep. Aina. Se on eka puoli tuntia ja kolari. Jep. Sitten se on hyvä ne kelekkasafaari hommat tuolla.
Joo, se on kyllä Siinä on kans, kyllä. Ai jumalauta. Tultiin tuolta etelämaista, missä lumi tarkoittaa sitä, että saattaa räntä 2 tuntia. Joo. Ja sitten tulee tänne 4 metriä lunta ja lyö saatana 200 heppäsen kelekan rattiin. Älä paina kovin paljon kaasua. Joo, en. Pohjaan ja mäntyyn. Sitten on lantio ja lonkka murtunut. Joo. Joka vuosi. Joka ikinen vuosi. Jep. Ja sitten nyt niitä ihmisiä on alkanut niinku kuolemaankin siellä. Äläkää tehkö näin. Joo, sitten on hyviä, kun ne pulukkailee. Kun nehän luulee, että kaikki on mäkiä. Saatana, sinne menee autotielle näin mäkiin. Lapset, menkääpä tuohon laskemaan. Nelostie rullaa sinne. Sinne vaan kun. Levillähän ne teki sitä, että siinä oli semmoinen mäki näin. Joo. Sitten meni autotie siinä mäen alla. Se oli semmoinen tämmöinen pätkä kävelytietä. Ne oli vaan, laski siitä alas näin sinne autotie. Talavilla. Ei vittu. Joo. Oikeasti tuo on kyllä, niin leviikin on kyllä ihan täynnä. Oi vittu, se on ihana. Siinä on kauhean fiksuja. Joo, siis minä ymmärrän, että turismilla on hyvä elää. Ja siis pitääkin elää, kyllä. Kun meillä on mahdollisuus hyödyntää sitä. Äläkä nyt ihan kaikki. Mutta nyt pitäisi niinku joku roti saada tuohon. Et se viinaakaan voi juoda joka päivä, ilman että se lähtee Hansasta. Niinku vittu oikeasti. On sitä hauska seurata. On, joo, se on semmoista örvellystä. Joo, ikinä en tiedä, että milloin lähtee henki. Jep. Se on se kelkkasafari on kyllä viimeisen päälle. Se on jotenkin niin hirveä kombo. Ei vittu, minä en käsitä. Siis ihminen väsyy ja sitten se jaksaa ajaa ja täysillä puuhu ja ei jumalauta. Mahtavaa, aivan mahtavaa. Tuo on niinku raha. Viimeisen se on. päälle raha. Joo. Pitäisikö mäkin keksiä joku turistivetokohde? Mikä se olisi? Hei, pitää muuten keksiä. Temppupojat joulussa. Joulupojat temppuilee. Joulupojat! Oh! Sitten ne kuuntelee tunnin suomea, kun me puhutaan. Niin. Sehän on niille silleen, wow, this is very exotic. Jep. Sitten me ollaan silleen, ripulipaska. Paskanokka. Huijata teiltä rahaa. Niin, tonttulakin päässä vaan, kato. Tai semmoinen samaani asuu päällä vielä. Muuten alasti, mutta peniksen kohdalla semmoinen pikku tonttulakki. Hyvin pieni tonttulakki. Yes, this is very exciting. Sitten välillä me ollaan sillä, että you know, we just talk about Suomi revontri. Revontri, yes. Yes. Poroja. Yes, reindeers and Northern Lights. Sitten jatkuu juttu. Joo, semmonen ihmistuhat ja laakane, missä on persesyö. Jollakin kääntää, että is this correct? No, it's not. No. It's because we have this thing called murre. Yes, it's all complicated. It's really hard, you know, yeah. Joo. Mulla pitää alkaa vissiin aamunpalalla ja mulla on niin huono olo, kun mä oon herännyt aikaisin. No ei mitään kuule. Miksi sulla on vieläkin käet ihan jäässä? Käet jäässä, tuolla on puussa käki, joka on jäässä. Noniin. Silloin kun minä olin jäinen nuori, no niin. Oli 140 astetta pakkasta. Korolla kuluki.